No niin, morjesta vaan kaikille mun katteille. Meikäläinen on Tepatus ja pelataan Attack of the B-team pitkästä aikaa. Mä sanoisin, että on osa 9. En tosin ole täysin varma. Noin. Kato vaan, että on tarpeeksi kovalla itsellä. Joo. Elikkä ajattelin, että tehdään smelteryä nyt vähän vielä. Katsotaan paljon siellä on vielä jäljellä. Siellä on 2 ingottia, joten tähän hommaan me tarvitaan nytten tällainen blokki kuin casting table, joka laitetaan siis tähän. Me tarvitaan myös 1 kulta ingotti tai 1 kulta. 1 kulta ore, sanotaanko näin. Tai katsotaan, jos meillä on ingotti, niin se on ehkä parempi, ettei mene periaatteessa hukkaan. Monet sanoo, että ne Saakelin. Mä en osaa tietenkään puhua taaskaan. Eikö kylläpä sotan mukaan? Mitä mä nyt oikein höpsöttelen? Ne... mä en tiedä mikä se sana on. Voi vitsi, mä muista. Kuitenkin, jos mä nyt pistän tänne 1 kullan sulamaan. Niin sitten me saadaan tehtyä siitä tämmöisiä... Mä en tiedä mikä se sana mua ärsyttää. Pistetään että atmod.smeltery taas. Oho, eikö se... Atmod.smelter. Tämä, se on Tinkers Construct. Kyllä vain, ja tässä on näitä palikoita, mitä me tullaan tarvimaan. Ei ole tässä. Vaan... löytyvät... ei löydy tältäkään sivulta. Hetkinen, tämä on taas teka sivu uudestaan. Näitä. Ei näitä. Näitä. Kästejä. Elikkä nää kannattaa tehdä. Tai ei kannata tehdä, mutta mä ainakin... teenä niin kuin molten goldista, enkä molten aluminum brassista, koska se nyt on vaan jotenkin kätevämpää, kun sitä kultaa nyt ei silleen tarvii enää sit mihinkään juurikaan enää, niin koitetaan nyt löytää ne, kyllä ne täällä mun mielestä oli, että mitä me tarvitaan. Tässä, tool forge, block of ironit, seared brickseja ja tool stationi keskelle, okei. Elikkäs, onko meillä puuta, pakko olla, ja tämä tehtiin ihan vaan näin. Näin. Itse asiassa tehdään näin. Tämäkään ei mahdu. Kauhea, kun inventori ihan täynnä. Sitten laitetaan tämä. Näin. Näin. Saadaan sieltä vähän tota. Tyhjennetään vähän inventoria. Tämä ei tarvita. Totta, mitä ei ainakaan tarvita. No, sitten me haetaan... vai haetaanko? Kyllä. Ei haeta. Täällä on nyt molten goldia. Klikataan sitä, niin se siirtyy tuonne alle. Sitten laitetaan ingotti tohon. Sitten pistetään sitä vaan sulamaan siitä. Ei sulamaan, kuin valumaan. Ahaa, sitä tarvii enemmän kuin yhden. Noni. No, ei kun hetki. Perhana, ois, no joo. Eikä siinä mitään, me ei nyt niin paljon menetetty. Kaikki selviää sitten vaan testaamalla. Elikkä pistetään sinne nyt ainakin 3 vaikka heti aluksi. Oho. Mä kuitenkin saada ne ulos sitten ingotteina. Eikö se meni tänne? Perhana, no niin, hyvä. Saatiin tämänkin selville. Itse asiassa, jos me laitan tää tähän. Okei, eli se ei imeydy kuitenkaan tonne. Jos me nyt lasketaan täältä tämä iron ignotti, ingotti. Niin se, hyvä, hyvä, imeytyy tänne. Sitten me tarvitaan näitä 4. Ja seared brickkejä me tarvitaan. Taidetaan tarvita sitten vähän lisää. Onko ne sitten ihan kokonaan loppu, että pitääkö meidän tehdä sitten lisää niitä. Katsotaan. Elikkä olisiko täällä yhtään seared brickkejä? Epäilen. Joo, ei taida olla. Joo, ei. Elikkä me tarvitaan sitten gravelia ja hiekkaa. Hiekkaa meillä nyt on tarpeeksi. Vaikka
vuosikymmeniksi. Sitten me tarvitaan vähän tältä gravelia, josta ne me otetaan kuin pari palaa. Saadaan se tarvittava määrä. Ei nyt flinttiä. Mitä mä sanoin muuta siitä, että aina tulee flinttiä, kun sitä ei halua. Ja sit kun sitä haluu, niin sitä ei tule sitten ikinä. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta se nyt vaan on näin. Tää sieltä. Tää on tosta. Ei ota tota palasta, kun mä jaksan laittaa tota uudestaan. Tota torchi. Laiskuus level yli 4000. Ei yli 9000 kuitenkaan. Hmm. Täällä ei ole mitään. Nothing. Riittäisiköhän 13? Mä sanon, että ei riitä, joten... Joten käydä vielä katsomassa. Kyllä täällä jossain on. Pitää vain löytää se, pitää vain haistaa se. Ai, hajuaisti petti minut. Pahemman kerran. Oi ei. Where is my gravel? Where is all my gravel? Tell me. Mä otan tää. Olipas se surullista. Olis 14 nyt aluksi. Sitten pikkasen sitä klauta. Onko mä tappanut yhtäkään squidia? En. Onko täällä jossain yhtäkään squidia? On se nyt kumma. No joo, ei me kyllä tarvita sitä. Taas tästä vähän gravel, ei kun clay. Tässä on tullut tosi hyvät tykkäykset, mä oon niin iloinen oikeesti. Sori kun oli pikkunen tauko. Se oli välttämätöntä. Noin, sitten mennään taas tänne päin. Yhdistetään nää saman tien, saadaan just se mitä tarvitaan. Hetkinen, mitä siellä oli? Oliko se... Joo. Näitä kahta. Clay and sand mixture. Mitä susta voi tehdä? Fiberglass. Lasikuitua. Oi aseita. Voiko näistä tehdä jonkun aseen vai? Jumalista, tohon pitää perehtyä. Toi on kyllä hienon näköinen. Ei! Kiitos. Kiitos. Sitten mennään tänne. Meillä yhtään. Taas meiltä loppuu toi saakelin. Koalia jostain nyt. Vähän äkkiä. Come on. Täällä on jossain koalia. Mä haistan sen. Noniin. Täällähän on tää kiva luola. Nyt ei kauheasti erehdytä keivaamaan, koska mä haluan päästä poiskin täältä joskus. Mutta nää kuparit me kyllä otetaan. Koska kupari kelpaa aina. Sitä tarvii aina kaikkea. Toki se auttaisi, jos tää ei olisi tämmöisessä saakelin kuilun päällä, niin... Moni, nyt ei oo enää kuilun päällä. Kuilun päällä. Lapis latsuli ja... Ai, no niin. Ei, mun on pakko ottaa. Aha, tuliko sieltä jotain? Skull. Alright, no niin, mä en ottanut sitä koalia ollenkaan. Mistä mä tulin? Täältä. Joo. No niin. Mä malta odottaa, että me päästään tekemään niitä Tinker's Construct-aseita, tai ei aseita, vaan näitä työkaluja. Ne on todella kätsiä. Eli käteviä. Niin, saadaan nää. Sitten tehdään jossain vaiheessa joku electric furnace tai... Kuisat. You mad, bro. Ja, hei, me saatiin tämmönen. Tästä nyt voi tehdäkään tässä modissa, mä unohdin jo.
Mä kerään lapislatsuli sen takia, kun siitä saa niin kuin fortunea siinä Tinkers-konstruktissa, kun yhdistää sitä aseisiin, niin se on ihan kätevä. Kätevä, mutta todella... No on se kyllä käteväkin. Täytyy myöntää. Mä oon liste, täällä on paljon kaikkea, kopperia ja kultaa ja huhhuh. On kyllä kiva, ettei tarvi niin kuin etsiä niitä resursseja, vaan saa vaan keskittyä siihen rakentamiseen ja craftaamiseen ja niiden modien kanssa hauskan pitoon. No niin, ihan sama. Jätetään nyt tommoset chipaleet tänne edes. Ahaa, täältä. No niin. Ui. Lapislatsulia ihan taloni lähettyvillä, enkä ole edes huomannut. Oiku oli kiva, kiva tasku. Mullahan on yli stäkki, noni. Nyt vaan johonkin ylöspäin. Täältä päästään. Takaisin, no niin. Nyt päästään sitten... Noin. Noin, ja... Noin, ja pistän tonne loput. Otan täältä nyt kaikki kamat silleen tonne, kaikki hyödylliset kamat tonne uuteen kotiin, ettei tarvitse täältä tulla hakemaan niitä sitten. Mitäs me otetaan täältä vielä? Meillähän toi tos tyhjänä. Olisiko siellä yö voisi tappaa pari zombia? Saispa jotenkin tehty jonkun zombispawneri, se olisi kyllä nätti. Täällä on vaan creepereitä, en mä teitä halua nähdä. Tosiaan mä nyt sisällyttänyt jokaisen uuden videon tai tonne descriptioniin mun Twitch-linkin. Kannattaa käydä seuraamassa, koska mä striimaan nykyään melkein joka päivä ja aina tulee jotain Team Fortress 2 tai Minecraftia tai GTA 5 tai joskus Kodiakin, koska mä oon nyt ruvennut pelaa klaanin kanssa enemmän. Tai no mä oon nyt ruvennut vasta pelaamaan mun klaanin kanssa, koska mä nyt vasta siihen niin kuin ihan kunnolla liityin, oon mä joskus pelaillut, mutta... Nyt mä olen ihan virallisesti niiden klaanin jäsen. Ja tota... Saatiin just... Semmoset hienot keltaiset kamot... Cody Ghostsissa siihen aseisiin. Sen saa siitä, kun voittaa 3 timanttidivisioona... Klaan Varsia. Ja timanttidivisioonan ymmärtääkseni... Tota noin... Niin kuin paras... Mitä on näissä Klaan Varsissa. Mutta älkää luottako minun sanani, koska mä en ole ehkä se paras, en todellakaan ole paras kodipelaaja siinä jengissä. Mutta tiimipeli sujuu aika hyvin, että näin. Mutta pistetään vähän kuivumaan vähän. Rotten fleshia, otetaan täältä meidän shared brickit. No. Noin, sitten tehdään 4 piecea niitä. Sitten mennään uuteen beigeen, tyhjentämään meidän säkki, meidän reppuamme. Tididin. Tässä tännekin pitää sitten perustaa jotkut pienet jutut, mihin voi ripustaa sitten noita. Katsotaan, mitä me saatais laitettua tonne. Alright. Elikkä, mitäs se meni? Meidän piti tehdä kylläkin vain 3, mutta tein näköjään 4. Ei se haittaa. Näin. Saadaan tool station. Loistavaa. Ja tämä pömpäytetään. No tohon alle voidaan kyllä laittaa dirtti. Noin. Vai niin, tervetuloa tännekin. Tididin. Hetkinen. Täällähän meillä on 9 rotten fleshia. Jumma. Jumalation. Onko täällä ylhäällä muuten zombeja? Ei, onneksi. Ei onneksi, siinähän sinä olet. Mitäs sinä minun etukuistillani? Etukuisti. No joo. Ui, pikkumies. What's up? Saaks sulta lihaa? Ei. Tai voi varmaan saada, mutta oli vaan huono tuuri. No niin. Pikku lepakon kolosta sisään. Oi ei, ei mahdu. No joo, ei se haittaa.
taas toikin tän megeen. Yksi chest ja sitten tehdään. Noin. Bleh. No niin, haloo. Kuka siellä? Ei sitten. Sinä. Mä en tajua mitä noja, mutta ehkä me tajutaan joskus siellä. Dodii, laitetaan se tonne. Pistetään uusi chesti vaikka. Mitäkään tapahtuu, jos mä laitan sen tohon. Nyt käy kyllä pahasti, mutta ei se haittaa. Näin se hoituu. Noin. Sitten laitetaan uusi chesti tohon ja sitten sille vaikka kaveri. Heti viereen. Loistavaa. Noin. Kiitoksia sille, ketä opetti ton tempun. Tosi kätevä. Joo, tää taisi olla tässä ensi jaksossa, sitten säädetään tämän kanssa vähän enemmän. Eli nähdään. Morjes.